Urkataanpa tätä mukavaa ja viihtyisää olohuonetta. Kamera zoomaa sohvalla nukkuvaan kissaan. Esittelyssä Mirri, maailman laiskain kissa. Mirri herää ja venyttelee. Mutta tänään kaikki muuttuu. Mirri huomaa punaisen laserpisteen huoneen toisella puolella. Se siristelee ja kohdistaa katseensa pisteeseen. Mirri hyppää ylös ja alkaa jahdata laserpistettä ympäri huonetta. Kamera seuraa kissan nopeita liikkeitä. Mirrin suuri seikkailu alkaa. Mirri kiipeää kirjahyllyyn, hyppää alas ja liukuu mattoa pitkin. Taustalla kuuluu liukumisen ääntä ja leikkisää musiikkia. Mirri kurkistaa sohvan alta ja säikähtää omaa peilikuvaansa. Mikä ihme tuo on? Kun Mirri hyppää keittiön tasolle, se vahingossa kaataa joitakin keittiövälineitä. Ai, ei mennyt ihan putkeen. Kissa juoksee vessaan, jossa se liukastuu kylpyammeessa. Uusia haasteita. Mirri löytää vihdoin laserpisteen ja napauttaa sitä tassullaan. Voitto. Mirri palaa takaisin sohvalle, kietoutuu kerälle ja nukahtaa uudelleen. Seikkailu tehty, nyt on aika nukkua. Kiitos, kun tänään on hauskois, varti.